tortilla lettu, basmati lime korianteri riisiä, kanaa, juustoa, mikroa, jalmareita, Nalle Gargenssoneja ja ei kun syömään. Vähän lämpöinenhän se on vielä, mutta eipä anneta sen häiritä. Ui. Kyllä muuten toimii. Tässä on törkeen hyvä tortilla. Ja katsokaa, tää ei ole levinnyt edes pahasti. Nämähän yleensä alkaa hajoamaan ja leviämään, mutta tämä Gale Edition ei hajoakaan. On muuten hyvä. Hyvin pysyy kasassa. Taidanpa kyllä duunata toisenkin. Täällähän näitä vielä on. Näitä kun pari kolme vetää se tämmösiä, niin kylläpä jaksaa taas eteenpäin. Ai ekka, kuinka voi olla. Ja oikeesti, onko levinnyt? Ei ole. Toimii. Femma kautta femma. Törkeen hyvälle tortillalle. Niin, ja muistakaa tilata kanavani. Kiitoksia siitä. Ja muistakaa myöskin painaa sitä kelloa. Se löytyy sieltä kyllä ihan varmasti. Niin saatte aina tiedon, kun Gale tärähtää ja pärähtää liveen. Muistakaa. Kiitos.